Siitä mennään ja tasaisena porukkana ensimmäisen kurviin ja sieltä kun Tarja kilki pääsee kyllä Tarja kilki paikalle sinne. Ja siinä Heikkilän alueella se Heikin paikka menee pitäleille. Mutta jatko sitä tänään sitten, niin auto pieni rataa.
28 Tomi Jari Laine paukaretiin pyörittää auton. Ja sinnehän se lähtee tälläkin kertaa. Gabrielson kertii Lainin kyllä sieltä ykköspaikan Tapani Taskinen Siilijärven mies ottaa. Mutta ulkoa. Hyvin lähtee ulkoa Antti Metsäoja, mutta ei riitä ja nyt tulee sitten romua enemmän ja vähemmän tätä kun ryhmälle menee. Otetaan sitten hetken kuluttua, eli auto poljetaan takaisin tuonne lähdökeräilyyn. Ja näin siellä siis Oskar Selander otti melkoiset hyrrät, mitä oikein tuon pölyn läpi nähnyt, mutta välillä vilahti pyöriä. Repakukko kakkospaikalla ja logistaa kyliä. Mahdutaan, kun Antti Metsäoja ottaa ne lehdet paikalle. Numerolla 6. Mikko Autio, Autio Racing Team. Kun sinne lähtee sitten Niko Laakso ykkös paikalle. Harvoin mieltä näkee ja harvoin talossa kestää, mutta... Yeah.
Timonen ottaako ykköspaikan vai 229 Ruumi Tosseni. Magiamehit ottaa sieltä sen oman paikkansa Lilli kakkoseksi. Ainakin hetkellisesti. Jälleen. Timonen täällä ottaa hyvä lähdö, mutta nyt. Haastamaan mukaan Tommi Mäkelä, mutta on siinä niin kuin Volvolla sen verran koko ajan. Rikin oli tuossa edessä. No niin, miten tästä nyt muuttaa? Kaipainen sinne ykköspaikalle, mutta nyt kohta sai vielä. Oho, sanoi Jumbo. Rautaa kyllä vieressä, että joutuuko siitä päästämään sitten Neporan ykköspaikalle. Hyvin siitä lähtee Roope Järveläinen ja Lauri Hietsalo. Junnu kuskin. Mennään viime kaudella. Mm-hmm.
ykköspaikalle Puustinen kakkonen. Oli. Kenen kautta tulee komennan sitten Antti Luuri. Takara on takalan Oskari sitten kakkospaikalta. Lumi on vaan. Sieltä sitten 381 eli Jäkälä. Nappaa varoituksen tuosta. Takalan takalla on sitten mennään kyllä sellaisessa nipussa, että Tini pappasi nyt sen paikan. Näin on. Saara Timonen ykköspaikalle, kyllä lämmin autonen, mikä se on mennessä. Olikohan? Otetaanpas kynä esiin jostain. Sieltä. Kyllä, näin leidien viimeinen semifinaalipaikka menee numerolla 28, Sari Kärkkäinen. Mäkelä luvassa tasainen erä. No Toni Kivistö siinä nukkui hivenen ja nyt sinne menee sitten isolla valolla Tommi Mäkelä ykkös paikalle. Thank you.
Aleksi Lili ottaa ykköspaikan. Jäkälä kakkosena. Mies kärkeen. Taistelu käynnissä. Juusti kolman paikalle. Autio, mikä menee sitten se meni. Juhani Autio erä kakkonen ja Juusti kolman. Sitä nappia korvassa, niin eihän mä kuulu yhtään mitään, eli nyt mennään viittä leiliä rinnan. Maki ja Möhis, Möhis Racing Team. 107 Virpi Audi, Audio Racing Team. Menen sinne Uurainen, CRC Racing Team, kun sieltä mennään ja mitä tapahtuu, kun nää on leidejä. Yllättävä siitä.
johdolla.
osalta mitään eroa. Liike vaan, Timo Heinonen painaa väkisin itselle. Se oli sellainen päivä se.